aloitella. Tervetuloa tänne Attakin tilaisuuteen. Ilmastonmuutos ja eriarvoistuminen, suurimmat ihmiskunnan uhat. Mä oon Timo Kuusiala, Attakin puheenjohtaja ja oon hankekoordinaattori tässä meidän Eurooppa-tiedotuksen rahoittamassa hankkeessa EU:n talouspolitiikan vaikutukset kansalaisiin ja ilmastoon. Ja tänään meillä on tässä aiheena tämä, että miten tämä nykyinen talousajattelu ja tämä nykyinen systeemi on kytköksissä tähän eriarvoistumiseen ja sitten ilmastonmuutokseen. Ja erityisesti nyt katsotaan EU:n näkökulmasta näitä. Ja tosiaan tässä on kolme alustusta ensin ja sen jälkeen pidetään tuommoinen dialogikeskustelu näistä. Eli tuossa voi oikeastaan laittaa jakamaankin jo tuossa noita tusseja, noita postitteja. Että jos teille tulee kysymyksiä tai jotain kommentteja tai näitä, niin voitte kirjoittaa jo valmiiksi noihin, niin sitten voitte nyt keskustelussa tuoda niitä esille. Sitten sen jälkeen, kun pidetään se dialogikeskustelu, niin otetaan siinä niitä esille. Mutta pidemmittä puheitta, mä aloitan heti ensimmäisenä tästä ilmastoaiheesta. Eli miten tämä EU:n ja Suomen talouspoliittiset linjaukset on kytköksissä ilmastonmuutokseen. Ja tässä on näkyy ensimmäisenä tämä tämmöinen hiilibudjetti. Eli tätä katsotaan sillä tavalla, että jos me halutaan päästä alle tuon 1,5 asteen tavoitteen, mikä on, niin 15 vuotta voidaan tätä nykyistä tätä hiilitasoa, niin kuin mikä tällä hetkellä on se päästötaso, niin sitä voidaan pitää yllä 15 vuotta ennen kuin on syöty niin kuin se hiilibudjetti periaatteessa. Ja sen todennäköisyys, että pysyy alle tuon 1,5 asteen, on 33%. Eli siis tässä on eli 1,5 asteen alle, jos yritetään päästä, niin se on siis, meillä on todella, todella kiire. Eli 66%, jos halutaan saavuttaa, niin meillä on 4 vuotta aikaa saada nämä päästöt vähennettyä, että me tällä tasolla niin ne on 4 vuodessa syöty niin kuin se meidän se, että kuinka paljon saa päästää ilmakehään hiilidioksidia. Eli se on ja tässä on vähän eri tavalla tämä sama tai niin kuin tämä asia esitetty. Eli tämä päästökuilu, eli tällä hetkellä on näitä valtio, tällä hetkellä päästötavoitteet asetetaan aina valtiokohtaisesti. Eli noin NDC tarkoittaa niitä valtiollisia päästövähennyksiä. Ja näitä on joko semmoisia velvoittavia ja ei-velvoittavia päästövähennystavoitteita. Ja tässä näkyy sitten, että mikä on se. Ja tässä on tämä gappi, että jos halutaan päästä alle 2 asteen sen lämpövaikutuksen alle, niin oikeastaan tässä on aika iso gappi näissä nykyisissä tavoitteissa ja sitten näillä päästötavoitteilla alle. Eli nämä on periaatteessa vaan niitä, mitä on tällä hetkellä esimerkiksi Pariisin ilmastosopimuksessa ja näissä maat on lupautunut. Eli toi gappi tuossa on aikamoinen, mikä pitäisi, jos me halutaan päästä alle sen 2 asteen. Ja sitten tässä on näitä erilaisia toimia, mitä on tehty.
on Pariisin ilmastosopimus, Suomen ilmastolaki ja Agenda 2030. Itse olen tosissaan ollut ilmastopuolen aika pitkään eniten niin kuin kaupunkipuolella. Ja olen ollut itse valmistelemassa aika paljon kaupunkien ilmasto ja niitä strategioita ja sellaisia. Ne on, voisi sanoa silleen kauniisti, että kaupungit on tosi hyviä tekemään tavoiteohjelmia ja niin kuin valtiotkin. Mutta se ei niinku hirveän pitkälle vie silleen, että asetetaan tavoitteita. Joku pitäisi vielä niinku tehdäkin niille asioille jotain. Et se ei hirveästi riitä. Ja ainakin noin mitä mä oon kattonut tuo Kaisuja noissa, niin niissä on ihan niitä samoja toimenpidelitania, joita mitä on niinku jo kymmeniä vuosia tässä niinku esitelty. Et ne ei niinku paljon asiaa kyllä. Siis niissä on jotain toimenpiteitä, mutta se iso kuva on niin kuin aika pahasti kateissa. No sitten on näitä tavoitteita, mitä on asetettu. Niitä on, no nyt näyttää siltä, että Suomi pääsee kyllä noihin 2020 tavoitteisiin. Mutta siis näissä on... Tässä myöskin täytyy muistaa se, että mä jonkun verran tein yhdessä vaiheessa päästölaskentaa ja se, mitä lasketaan päästöt, niin ne ei välttämättä ole ihan se, mitä on se oikea päästövaikutus. Se ei vielä tiedetä edes kaikkia, niin kuin, kaikkia mekanismeja, mitkä niin kuin vaikuttaa ilmastoon milläkin tavalla. Siinä on tosi suuri riski, että lasketaan päin mäntyä ja sitten ihmetelläänkin, että siellä niinku se, kun on valtioiden tosissaan omat päästölaskennat, niin ne ei välttämättä korreloi siihen, että mikä on se ilmastovaikutus. Se voi olla ihan eri. Ja sen takia ainoa, mikä niinku on todellinen päästövähenemä, on se, että mitä ei ole ollenkaan. Kulutuksen vähentämisen kautta saatu päästövähenemä, eli sitä ei niin kuin ole ikinä tuotettukaan, esimerkiksi energiaa tai materiaalia. No, tässä on sitten toinen kuva, tai tämmöinen kuva, missä esitellään tätä ongelmakenttää vähän eri tavalla. Eli aika useasti nykyisen tämän talousjärjestelmän kannattajat niin kuin ajattelee, että tämä ilmastonmuutos hoidetaan teknologian avulla. Eli teknologia, että kun saadaan tarpeeksi talouskasvua, niin teknologia hoitaa ilmastonmuutoksen. Tässä on siinä on semmoinen ongelma, että ne on kytköksissä. Siis teknologia on kytköksissä myöskin niin kuin, tuo vauraus ja teknologia on niin kuin, teknologia on kytköksissä taas resurssien käyttöön eri esimerkiksi niin kuin materiaali tai niin luonnonvaroihin. Eli meidän vauraus on kiinni luonnonvaroista. Ja sitten toinen vaakakuppi on se, että ihmisten meidän ravinto on taas kiinni biomassasta. Ja eli niitäkään ei voi niinku loputtomasti käyttää niinku esimerkiksi polttoaineena meidän, koska ne on meille niinku elintärkeitä, kun ne biomassat ja tällaiset niinku ravinteet. Ja niin nämä kaksi niinku tämmöistä vaakakuppia, jotka näitä ei yleensä oteta huomioon, kun ilmastotoimenpiteitä mietitään. Eli tässä on esitetty tämmöinen EPAT machine, eli se mikä on päästövaikutus, niin on
tämä niin kuin väestömäärä kerrottuna tuolla, vauraudella. Eli väestömäärä kertaa vauraus kertaa teknologia, niin se on se päästövaikutus. Eli tämä vauraus on BKT per capita, eli henkilöä kohti niin kuin tämä henkilöä kohti BKT. Ja se teknologia on teknologia, kuinka paljon päästöjä niin kuin on per toi teknologia. Mä näytän tässä kuvassa, näkyy, miten tämä on mennyt. Tällainen toinen kuva. Eli tässä on erilaisia näitä, tässä 50-luvulta 2010-luvulle, että miten nämä päästöt on kasvanut ja sitten väestö on kasvanut, päästöt on kasvanut, vauraus on kasvanut. Teknologia on jonkun verran tullut alas, mutta aika vähän. Eli tämä teknologia on niin kuin kuinka monta kilogrammaa hiiltä per niin kuin toi dollari, eli se on niin kuin kuinka paljon niin kuin hiilipäästöjä tulee niin kuin tähän per tällainen BKT. Ja eli nämä näyttää tästä just huomaa sen, että tämä niin kuin pitäisi saada todella paljon, jotta tämä niin kuin saadaan kuntoon, hoidettua nyt tämä teknologia, eli siis päästöt per BKT pitäisi saada todella paljon niin kuin pienemmäksi. Ja tai oikeasti, niin silloin, että tämä ei niin kuin, tällä hetkellä tämä yhtälö ei vaan niin kuin toimi. Eli tämä päästövaikutus niin menee koko ajan niin kuin väärään suuntaan. Eli se, miten esitetään, että tämä niin kuin päästöongelma voidaan ratkaista, niin ainakin tämän niin kuin teorian mukaan niin se ei oikein ole mahdollista. Ja miten tässä on esitetty sitä, että miten tämä voidaan, miten tämä pitäisi niin kuin miettiä uudestaan, on se, että ei mietitä sitä BKT:tä, vaan mietitään sitä, että miten tuo hyvinvointi ja päästöt, että ne on niin kuin ne kaksi vaakakuppia. Eli ei enemmänkin ruvetaan mittaamaan meidän hyvinvointia kuin sitten BKT:ltä. Niin se on ehkä, mikä on tällä hetkellä. Mä oon ollut nyt joissain työpajoissa, missä on kehyksen kanssa yhdessä ollaan järjestetty työpajo, missä ollaan mietitty näitä kestävän kehityksen mittareita, mitkä on niin kuin BKT:lle vaihtoehtoisia mittareita. Ja niitä ollaan nyt muutamissa työpajoissa jumpattu, että millaisia vaihtoehtoja voisi olla. Ja niithän nyt on VM:ssäkin on jonkun verran nyt noussut kiinnostusta niihin, ja Orpohan on myöskin, ja Sipilä oli niistä jo puhunut, mutta ne ehkä puhuu vähän omalla tyylillään niistä, että niissä on aina jonkunnäköinen muu agenda, että siinä pitää vaan miettiä, että millä tavalla se käännetään niin kuin meidän kannalta järkeväksi. Mutta tässä oli tämmöinen, kiitoksia, tämmöinen nopea esitys tästä. Ja voidaan tosissaan otetaan niissä keskusteluissa sitten näitä mieluummin, tai otetaan niissä sitten noi kysymykset, niin otetaan nämä kaikki putkeen nyt ensin. Otetaanko vaikka tuo Jiri seuraavaksi? Hävitin jo. Se oli siinä samassa ikkunassa kuin se oma. Joo, tossa. Joo. Pitääkö sitä hiirellä sitten? Joo, tämä on vähän hankala se. Joo, ihan ottaa.
Joo, hei vaan kaikille. Mä oon Jiri Sironen ja toimin tällä hetkellä Suomen köyhyyden ja syrjäytymisen vastaisen verkoston EAPN-finin puheenjohtajana. Ja puhun nyt siis EUn ja Suomen toimista eriarvoistumisen vähentämiseksi. Eriarvoisuutta on monenlaista. Sitä on taloudellista, resursseihin liittyvää, tuloeroihin, köyhyyteen liittyvää eriarvoisuutta. Sitten on esimerkiksi hyvinvointiin, terveyteen, terveyshyvinvointieroihin liittyvää. Sitten on tämmöistä ehkä vielä niin kuin ihmisoikeuksiin liittyvää, ehkä voisi sanoa jopa eksistentiaalistista eriarvoisuutta, että onko ihmisillä yhtäläiset oikeudet vaikuttaa, onko jotain vaikka joku kastilaitos tai jotain tämmöisiä, niin kuin, mitkä estää niitä olemasta yhdenvertaisia. Ja nämä toki kaikki liittyy toisiinsa, mutta kun mä nyt köyhyysverkoston puheenjohtajan asiaa tarkastelen, niin mä puhun erityisesti tämän niin kuin taloudellisen eriarvoisuuden kautta tästä teemasta. Ja mä käyn lyhyesti vähän niin kuin EUn ja Suomen toimia ja tilannetta niin läpi. Mä oon käyttänyt muutamia vähän vanhojakin kalvoja.